Ne varmaan ampuu sua päähän, kun kurkkaat sinne. No mä spavadaan niinku näillä sekunteilla. Ainakin äsken kuuluu vaan, että kling kling kling. Joku omako tänne heti ampuu. Siellä. Päällä tässäkin välillä vähän turha hyvin paistaa noin vihollista. Mitä vitsiä? No mitä helvettiä? Mikä... Miten joku voi olla tossa ihan spawnin vieressä? Sitä minäkin yleensä ihmettä. Kysyä. Sinä ihan vasemmassa reunassa, jos saat vielä elossa. Ja sit samassa kopissa edelleen. No vittu. Ja takana. No nyt nyi. Ei siellä. Missä sitten? Ihan väärä pää, kun siellä joen rannalla. Äijä! Siinä on toinen äijä. Kolmas äijä. Osuit siihenkin. Ei kuole vaan. Nyt tappan. Tää on muita ohi ne kaimeset. Noniin. Mua ei yritetä tappaa tai mitään. Tap tai mitään. Aha! Sieltäkö sä mua ammut vai? Tuolta sieltä ampuu joku mua. Sieltä päin justiin. Vittu, monta siinä on. La la la, tuolla juos äijä. Kuolitko jo vai? Nyt kuolin. Välillä 200 koko ajan. Mä tajun, että missä tässä taat mettä. Varmaan sitä äijä, joka kurkii pää sit. Se on automode päällä tässä pyssyssä. Hän kökkää se. Jaa, se oli elossa. Joo, niin mäkin luulin, että se oli kuollut, mutta sit mä ammuis. Ehkä. Onks sinä joku toinen heti? Tää! Tulla kalliolla. Siis... Mistä vetä sitä muuta, mutta onko se sinä, joka sinä edessä on? Sinä talo vieressä. Mut siinä parvekkeella oli kyllä äijä, mihin sä katoit äsken. Siinä maassa on äijä. Joo, oota hetki. No niin sitten yli. Ammut sitä selkään, kun katot siitä. No kun nykii toi sun kuvassa. Se on... Ui, en mene tosta. Nyt alas siitä. Hei, takana nyt. Siellä. Tuossa on tota tyhmää savua, niin mä en näe mitään. Hyvä se. Hevälle kyllä. Ja mä katsoin, että oliks se äijä, joka juos tosta ovesta sisällä. No mitä takana? Siis pavnissa ukko. Mitä? Oikeesti. Onks se täällä mukaan? Siellä se ampuu kaikki. Siellä se kyttää sillä vasemmalla, näikö? No toimii ihan huonosti. Täällä se on. Ammus sää, kun mulla on toi MP40. Joo, mä ammuis. Nyt mennään tätä kautta flänkiri flänkkiin. Tämä on... Tonne meni tonne C:lle päin, siihen talon nurkalle. Joo. Päijä. Kyllä. Täältä yleensä... Yks pois. Mistä tänne pääsee sisään? Siellä kurkki. Liekkiä.